85. 85. Pitati. Prošlost 1. Kysymyksiä. Menneisyysmuoto 1. Koliko ste popili? Kuinka paljon te olette juoneet? Koliko ste radili? Kuinka paljon te olette tehneet töitä? Koliko ste pisali? Kuinka paljon te olette kirjoittaneet? Kako ste spavali? Kuinka te olette nukkuneet? Kako ste položili ispit? Kuinka te olette läpäisseet testin? Kako ste pronašli put? Kuinka te olette löytäneet tien? S kime ste razgovarali? Kenen kanssa te olette puhuneet? S kime ste se dogovorili? Kenen kanssa te olette sopineet tapaamisen? S kime ste proslavili rođendan? Kenen kanssa te olette juhlineet syntymäpäivää? Gdje ste bili? Missä te olette olleet? Gdje ste stanovali? Missä te olette asuneet? Gdje ste radili? Missä te olette työskennelleet? Što ste preporučili? Mitä te olette suositelleet? Što ste jeli? Mitä te olette syöneet? Što ste znali? Mitä te saitte tietää? Koliko ste brzo vozili? Kuinka nopeasti te olette ajaneet? Koliko ste dugo letjeli? Kuinka kauan te olette lentäneet? Koliko ste visoko skočili? Kuinka korkealle te olette hypänneet?